Arvoisa puheenjohtaja, erilaisuuden kunnioittaminen kuuluu meille kaikille ja kiitänkin hyvästä kotiuttamisohjelmasta ja tästä asiakirjasta. Omat lapseni ovat saaneet kasvaa monikansallisessa perhepäivähoidossa ja sitä kautta heidän suvaitsevaisuutensa muita ihmisiä kohtaan on niin kuin hyvällä tasolla. Eli valtuutettu Immonen, suosittelen myös sinullekin, jos joskus lapsia saat, että tämmöiseen suvaitsevaiseen päiväkotiin, niin siellä kasvaa sen äidin ja isänkin suvaitsevaisuus siihen monikansallisuuteen. Valtuutettu Immoselle sanon vielä tästä uimakoulutoiminnasta. Olin yksi niistä ihmisistä, jotka oli pitämässä näille muslimityttöille, lapsille uimakouluja. Ja se, mikä mielikuva minulla heistä jäi, oli se, että nämä miehet arvostavat nimenomaan näitä naisia niin paljon, että he haluavat, että nämä naiset ja tytöt oppivat uimaan. Eli suomalaisten uintitaito kansallisesti on tällä hetkellä todella hälyttävällä tasolla. Tuija voi kompata, oliko 72? Kansallisella tasolla puhun, 72% suomalaisista osaa uida, mutta meillä Oulussa se uimataito kuudesluokkalaisilla on yli 90%. Eikö ole näin, Tuija? 94. Eli 94% on se viimeisin tieto. Eli meillä Suomen uimapetus- ja hengenpelastusliitossa on tällä hetkellä todella suuri huoli siitä uimataidosta. Ja haastankin teidät kaikki valtuutossa ja täällä olevat 200 metrin taitouintiin, uimataitoon, jotta pääsette tähän kansalaistaitoon. Kolmella eri tyyrillä. Meillä on osaavat uininopettajat, uininvalvojat siellä uimahalleissa, jotka katsovat teille. Voitte tuoda sitten Tuijalle tai mulle niitä todistuksia sitten. Ja sen verran vielä ihan kevennyksenä, kun tuo Mikko lähti tuosta, mutta täältä päästä, niin tämä Mikolle sanoi seuraavan kerran, kun nousee ylöskin, niin nostaa ne housut. Kiitoksia. Ohjeita satelee. Seuraavana valtuutettu Outi Ervasti. Johtaja, tämä keskustelu sai jo niin absurdeja piirteitä. Varsinkin jo heti alkunsa jo tuntui ihan niin kuin olisi katsonut jotain sketsiohjelmaa. Anteeksi vaan, valtuutettu Immonen, mutta pikkusen tuli sellainen tunne ja sitten täytyy muistuttaa itseä, että ei kyllä, tämä on ihan totta. Ja kaikilta tätä palautuksen puolesta äänestäneiltä mä haluaisin kysyä, että mitä me menetämme, jos me tuemme meidän kotikaupunkimme kansainvälistymistä. Mitä me menetämme, jos oululaisessa elinympäristössä on läsnä erilaiset kulttuurit ja erilaiset uskonnot? Eihän se tarkoita, että meidän täytyy luopua omastamme. Ei se tarkoita, että meidän täytyy luopua omasta kulttuurista ja uskonnosta, vaan että me opimme elämään yhdessä toisten ihmisten kanssa. Ja kotoutuminenhan, se, että maahanmuuttajat kotoutuu, sehän on meidän kaikkien etu. Eiköhän tässä ole meillä kasvun paikka? Voisiko ajatella, että meillä itsellämme voisi olla maahanmuuttajilta jotain opittavaa, että me voitaisiin olla saamapuolella? Rajat avautuvat, ihmiset liikkuvat, kulttuurit kohtaavat. Se on väistämätöntä. Onko se uhka vai mahdollisuus meille oululaisille? Mä oon tottunut, että kansanedustajilta täällä valtuustossa kuuluu painavaa puhetta. Asiantuntevaa puhetta. Mä en hirveän monesti ole kuullut kansanedustaja Immosen puheenvuoroja. Ja tämä oli varmaan sitten yksi niistä harvoista, jonka olen kuullut. Meillä on Oulun kaupungin talous kriisissä. Ja mitä kansanedustaja meille kertoo? Painavaa puhetta. Mikä on aiheena? Mielestäni sekä valtuutettu Immosen että valtuutettu Vuorion puheenvuorossa tarkastellaan maahanmuuttoa hyvin kapeasta näkökulmasta. Aivan kuin kaikki maahanmuuttajat olisivat avun tarpeessa olevia turvapaikanhakijoita.
Ja tuo huoli positiivisen syrjinnän seurauksista on aika koomista. Ja antaa kyllä kerta kaikkiaan vaan pontta mielikuvitukselle. Ihan lystiä riittää, kun sitä ajattelee. Jokainen voi meistä miettiä, kuinka hyvin olisi edennyt urallaan, jos olisi mustaihoinen. Tässäkö oltaisiin? Tai jos olisi romaniasu päällä. Tai jos olisi hiukset peitetty huivilla. Oltaisiko tässä? Tai olisiko työura edennyt yhtä hyvin? Tuskinpa. Ja kun historiaa vilkaistaan, niin kyllä huomataan, että suomalaiset on itsekin monesti olleet maahanmuuttajia. Ja vieläpä hädänalaisia maahanmuuttajia. Toivotaan, että meillä oululaisilla löytyy empatiaa. Mekin suomalaiset ollaan sitä joskus saatu. Ja seuraavaksi valtuutettu Johanna Piritta Huotila. Kiitos puheenjohtaja. Kyllä tästä on sikäli hyvä jatkaa tuosta valtuutettu Ervastin puheenvuorosta, että kyllä itsekin käsitän asian näin, että perus- ja ihmisoikeuksien kunnioitus ja syrjimättömyyden periaate, niin ne ovat niitä keskeisiä suomalaisen yhteiskunnan ja meidän yhteiskuntajärjestelmän kulmakiviä, jonka varaan tätä maata on rakennettu ja niin on varmasti rakennettu tätä kaupunkiakin. Siitä ajatuksesta nähdäkseni on myös syntynyt, tai ainakin se on ollut vaikuttimena myös silloin, kun lainsäädäntöä kotouttamisen suhteen on sorvattu uuteen uskoon. Että ne on ollut niitä keskeisiä suomalaisten arvoja, millä tavalla me halutaan tässä yhteiskunnassa toimia. Ja siitä tuloksena on syntynyt nyt tämä kotouttamisohjelma, mitä tässäkin salissa käsitellään just tällä hetkellä. Tässä on nyt moneen kertaan tuotu esille sitä, että miten maahanmuuttoa tässä salissa on käsitelty. Ja minua itseä häiritsee se, että tässä kovastikin puhutaan vaan ainoastaan hyvin pienestä. Viitataan hyvin pieneen ryhmään, vaikka sitä viittausta tehdäänkin sitten hieman kiertoilmaisujen kautta, kun kuitenkin maahanmuuton yleisimmät syyt on opiskelu, työ, paluumuutto, humanitaariset syyt ja elinkeinon harjoittaminen. Rakkauden perään tosiaan tähän maahan on muuttanut aika suuri osa porukkaa varmaan myös, mutta nämä on niitä keskeisiä, meidän olemassa olevan tiedon mukaan keskeisiä syitä. Tämä antaa myös minusta tämä käyty keskustelu viestin siitä, mitä jatkossa kotouttamisohjelmissa täytyy painottaa. Kotouttamisohjelmien täytyy olla kaksisuuntaisia. Niiden täytyy vaikuttaa myös enemmistöihin, ei pelkästään vähemmistöihin. Ja asenteisiin vaikuttaminen on siellä äärimmäisen tärkeää. Asenteiden mittaaminen on vaikeaa, mutta niihin vaikuttaminen on äärimmäisen tärkeää. Keskeisin tämänkin keskustelun perusteella tähän ohjelmaan kirjoitettu linjaus on sivulla 10. Se on otsikoitu rasismiin ja vihapuheisiin suhtaudutaan nollatoleranssilla. Oulun kaupungin omissa tai tukemissa toiminnoissa ei hyväksytä rasistista puhetapaa, ilmauksia, vitsejä tai symboliikkaa. Tuetaan ja toteutetaan rasismin vastaista työtä. Ja jo pelkästään tämän illan keskustelujen perusteella sanoisin, että sille on suuri tarve. Kielikoulutuksen osaksi mä haluan nostaa myös esille sen, että alkuvaiheessa on äärimmäisen tärkeää, että meillä on toimivat tulkkauspalvelut ihan siitä syystä, että ihmiset pääsevät hoitamaan niitä arjen asioitaan ja osaksi yhteiskuntaa ja sitä omaa yhteisöä. Jatkossa toivon, että tämän kotouttamisohjelman tarkastelua tehdään sillä tavalla, että tähän keskustelun ääreen ja tähän foorumiin kutsutaan vielä laajemmin ihmisiä ja oululaisia, koska se on ainoa tapa, millä tavalla siihen voidaan sitoutua, kun se on toteutettu yhteistyössä. Ja täytyy vielä kommentoida tuohon valtuutettu Kynkäänniemen puheenvuoroon, että hän nosti minusta äärimmäisen tärkeän asian esille tuosta positiivisesta erityiskohtelusta, koska se on ihan totta, että me voidaan todeta, että meillä on julkisella vallalla edellytys ja velvollisuus turvata perus- ja ihmisoikeuksien toteutuminen, ja näin sanoo meidän perustuslaki. Ja positiivinen erityiskohtelu on yksi osa sitä.
Kiitoksia. Ja sitten valtuutettu Olli Immonen. Kiitoksia, puheenjohtaja. Koska tämä aikaisempi palautusesitykseni ei oikein tuottanut toivottua tulosta, niin otetaanpa uusi yritys sitten seuraavaksi muutosesitysten muodossa. Mutta sitä ennen täytyy kuitenkin lyhyesti kommentoida sitä, kun täällä joku valtuutetuista esitti, että valtuutetuille pitäisi ryhtyä antamaan suvaitsevaisuus- ja rasismin vastaista koulutusta. Mä kehottaisin kuitenkin hieman varovaisuuteen tämän rasismitermin viljelyn osalta. Lisäksi täällä muutamia puheenvuoroja kuunnellena, niin sopisi epäillä, että kaikille ei ole ihan selvää, että mitä sillä rasismilla tarkoitetaan. Eli rasismillahan tarkoitetaan etnisin perustein tapahtuvaa syrjintää, jossa eri ihmisrodut jaetaan arvohierarkioihin. Ja mä kyllä luulen, että kukaan meistä valtuutetuista ei tämmöisiä mielipiteitä allekirjoita. Eli tähän tuskin nyt mitään koulutuksia tarvitaan. Mutta sitten muutosesitys. Eli esitän Oulun kaupungin kotouttamisohjelmaa tehtäväksi seuraavia muutoksia. Sivu 9, otsikko. Monimuotoisuus vahvistaa elinvoimaa ja toimintakykyä sekä sen alla olevat kaksi kappaletta poistetaan. Sivu 32-33, otsikon kehittämistarpeet ja toimenpiteet alta poistetaan kappaleet 4.2.1 ja 4.2.2 kokonaisuudessa. Sivu 35, otsikon liikuntapalvelut alta poistetaan kohta. Eri kulttuureissa saattaa olla omia sääntöjä ja tapoja, jotka rajoittavat erityisesti naisten ja tyttöjen osallistumista liikuntatoimintaan, mikä vaatii erilaisia järjestelyjä. Liikuntatoimi järjestää yhdessä muiden toimijoiden kanssa kohdennettua ohjattua liikuntaa maahanmuuttajaryhmille, esimerkiksi musliminaisille, eli tämä kokonaan pois. Sivu 37, luvun 5.2. Alta poistetaan lause, palkataan mahdollisuuksien mukaan eri kulttuuritaustoista tulevaa henkilökuntaa. Ja nimenomaan se, että tällä viitataan selkeästi tähän positiiviseen diskriminaatioon. No luvun sivu 37 edelleen luku 5.4 alta poistetaan, henkilöstölle järjestetään joka vuosi monikulttuurisuuteen ja rasismin ehkäisyyn liittyvää koulutusta sekä kehitetään työtapoja, jotta palveluiden saatavuus olisi yhdenvertaista. Sitten sivu 41, otsikon osallisuus ja vaikuttaminen alta poistetaan sivun toiseksi viimeisen kappaleen ensimmäisestä lauseesta kohta sekä toisaalta kyseisten yhteisöjen tukemiseen oman kielen ja kulttuurin säilyttämiseksi. Vielä viimeisenä sivu 42, otsikon osallisuus ja vaikuttaminen alta luvusta 7.2 poistetaan kohta, selvitetään edellytykset perustaa maahanmuuttajaneuvoston kaltainen elin maahanmuuttajataustaisten kuntalaisten osallisuuden vaikuttamisen mahdollistamiseksi Oulun kaupungissa. Tämmöisillä esityksillä. Kiitoksia. Ja sitten valtuutettu Janne Hakkarainen. Arvoisa puheenjohtaja, jos valtuutettu Immonen on saanut paljon palautetta, että henkilöstö ei tarvitse yhdenvertaisuuskoulutusta, niin toteaisinpa siihen niin, että minun saamani kansalaispalaute, mitä mä yleensä saan, niin koskee yleensä vain ja ainoastaan syrjintää joko henkilöstön sisällä tai henkilöstön toimesta. Ja haluaisin alleviivata suvaitsevaisuuden ja yhteisöllisyyden merkitystä kaupungin vetovoimaisuudessa. Koulutusvähemmistöjen ja ylipäänsä erilaisuuden kohtaamiseen on tärkeää. Me ollaan kaikki jollain tavalla erilaisia. Ja musta on suuri harmi, jos erityisesti hyvin koulutetut eri vähemmistöjen edustajat pakenee Etelä-Suomeen suvaitsevaisemman ja ihmisiä enemmän hyväksyvän ilmapiirin perässä. Se on suuri harmi meille kaikille. Ja kiitos valmistelijoille hyvästä ohjelmasta. Ja sitten valtuutettu Simula. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. On tärkeää kiinnittää huomiota kaupungin kotouttamispolitiikkaan. Mutta jotta kotouttamisessa myös onnistuttaisiin, emme saa eriyttää maahanmuuttajia kantaoululaisista.
Valitettavasti näillä suunnitelluilla toimilla päädytään juuri siihen. Erityiskohtelua ei tule saada esimerkiksi sukupuolen tai etnisen taustan perusteella. Jokaisen yksilön tulee olla samalla lähtöviivalla myös kaupungin työpaikkoja hakiessa. Rekrytointitilanteessa pätevyyden täytyy ratkaista, eikä meidän tule asettaa minkäänlaisia prosentuaalisia tavoitteita, minkä verran ulkomaalaistaustaisia henkilöitä tulisi työskennellä kaupungin työtehtävissä. Muutoin herää kysymys, miksei samanlaisia tavoitteita oteta myös muiden vähemmistöryhmien suhteen käyttöön, kuten suomenruotsalaisten, saamenkielisten tai kehitysvammaisten. Ja mitä tulee esimerkiksi opiskelija-asuntoihin, kantautuu korviini usein tietoa siitä, miten tutkinto-opiskelijat ulkomailta ovat menneet asuntojonoissa suomalaisten ohitse sillä perusteella, että he ovat muualta kotoisin. Tässäkään asiassa ei opiskelijan tausta saisi vaikuttaa, sillä molemmilla voi olla ihan yhtä kipeä tarve asunnolla. Maahanmuuttajat itsekin muistuttavat meitä usein siitä, miten he haluaisivat tulla kohdelluiksi ihan samalla tavalla kuin muut kuntalaiset. He eivät halua tulla nostetuksi erityisasemaan, vaan tuntea kuuluvansa osaksi Oulua. Kannatan Olli Immosen tekemään muutosesitystä. Ja sitten seuraavaksi Kaarina Kailo. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tässä on tullut nyt niin paljon jo kritiikkiä tästä käydystä keskustelusta, että en toista niitä mielipiteitä, mutta vedän sen johtopäätöksen, että meillä todellakin on kova tarve ihmisarvoa ja yhdenvertaisuutta ja tasa-arvoa käsittelevälle koulutukselle. No jos siinä nyt se säästökysymys jälleen nousee, niin yritetään yhdistää semmoinen koulutus, jossa sekä perussuomalaiset tai osa heistä ja maahanmuuttajat tuodaan samaan seminaariin ja otetaan aiheeksi ihmisoikeudet, perusoikeudet ja muun muassa naisiin kohdistuva väkivalta. Eli kun Halla-aho aikanaan esitti, että jos jonkun ryhmän pitää tulla raiskatuksi maahanmuuttajien taholta, niin olkoon sitten punavihreät naiset, niin luulen, että parempi ratkaisu olisi se, että perussuomalaiset miehet lähtisivät nyt yhteistyössä suomalaisten miesten kanssa taistelemaan sekä maahanmuuttajien että suomalaisten miesten että myös naisten harjoittamaa väkivaltaa vastaan. Se on paljon hedelmällisempi lähtökohta kuin antaa sellainen käsitys, että vain maahanmuuttajamiehet ovat erityisen naisia alistavia. Totta kai he ovat. Mä olen itse ollut monikulttuurisuuden professori ja tutkinut kunnian ja häpeän sukupuolijärjestelmää ja kuinka se on ollut vallalla myös Suomessa. Mutta näitä asioita ei pidä panna keskenään vastakkain, vaan tulee molemmille ryhmille, suomalaisille miehille ja näille tietyille perussuomalaisille opettaa, mitä voidaan tehdä. Ja varmaan siinä löytyy yhteinen säveli sitten maahanmuuttajamiesten kanssa, kun yhdessä taistellaan sitä naisiin kohdistuvaa väkivaltaa vastaan. Että olen oikein kiitollinen perussuomalaisille, että he ovat niin huolestuneita naisten alistamisesta ja tukevat siinä minun elämäntyötäni. Sitten halusin sanoa, että voisimme ottaa myös mallia Kanadasta, joka on moniarvoisuusmaa, eikä sulatusuuni, koska monet perussuomalaiset haluaa muuttaa Suomen. Mä asuin siellä 17 vuotta ja siellä todella oli paljon oikeuksia. Erittäin helppoa olla ulkomaalainen, siitäkin huolimatta, että vielä joissakin ravintoloissa luki No Finns and Indians Allowed. Molemmilla oli maine juoppoina ja heiltä kiellettiin pääsy yleisiin ravintoloihin. Mutta se on poistettu ja varmaan oli Immonen ainakin on siitä iloinen. Ja sitten siellä suomalaiset juoksivat nakupelleinä pihoilla saunasta ja se järkytti aivan hirveästi konservatiivisia anglosaksisia ihmisiä. Mutta he olivat niin suvaitsevaisia, että he antoivat meidän pitää tästä traditiosta kiinni. Ja siitäkin varmaan Olli Immonen on tyytyväinen. Eli tässä on esitetty hyvin paljon syitä, miksi ihmisarvoa ja yhdenvertaisuutta ja moniarvoisuutta kannattaa edistää kaikin tavoin. Ja sitten ehdottaisin myös yhdenvertaisuuskurssia, koska täällä ei selvästikään ihmiset tiedä, mitä yhdenvertaisuus tarkoittaa.
Kiitoksia. Valtuutettu Juha Vuorio. Joo, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kiitokset Arille myönteisestä suhtautumisesta kysymyksiin. Haluaisin kuitenkin varmistaa, että ymmärsit oikein tämän toisen, että en kysynyt tämän suunnitelman kustannuksia, tekokustannuksia, vaan toteutuskustannuksia. Koska muitakin kuluja kuitenkin seurataan, niin olisi hyvä saada jokin käsitys. Ja korostan edelleen, että kannatan kotouttamistoimenpiteitä ihan sydämestäni. Haluaako hallintojohtaja vastata? Ole hyvä. Pelkään pahoin, että kun tähän ei ole kirjattu hintalappuja toimenpiteille, niin niitä ei myöskään ole arvioitu. Se voi monessa tapauksessa ollakin erittäin vaikeaa, mutta täytyy varmaan luvata, että teemme parhaamme, että arvioidaan, mikä olisi niin kuin jonkunlainen haarukka, missä mennään. Tässähän monet näistä toimenpiteistä on enemmänkin asennemuutoksen ja toimintatavan muutoksia kuin mitään kustannuksia aiheuttavia, mutta toki täytyy katsoa, että jos tälle pystytään joku hintakin laskemaan. Ja sitten valtuutettu Mauno Murtoniemi. Joo, kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Mä tein epäselvästi vähän niitä kysymyksiä, mutta siihen 19 sivulle siihen tämä lukiopetuksen, tämä Suomi toisena kakkoskielen järjestämiseen, että millä tavalla se oikein sitten lopulta toteutuu ja onko siinä niin OAJin kanssa käyty neuvotteluja, koska kyseessä on toinen oppiaine. Tämä uusi oppiaine. Mä niin kuin mietin tätä Immosen Simula, niin kuin tätä jotenkin tätä näytelmän ylläpitoa, että toisaalta tässähän kokousaika niin kuin venyy ja euro juoksee, että ja molemmat tietää, että täysin hyödytöntä niin kuin tämmöinen vatvominen, että mä oikein tiedä, mistä päähänpä pinttymästä oikein nyt oikein on niin kuin kysymys ja jotenkin tämmöinen musta piste elämässä, että pitäisi katsoa niin kuin eteenpäin eikä taaksepäin. Minusta tämä Oulu kuitenkin on, jos ajattelee sen kaupungin niin kuin historiaa, niin tämä on ollut siis lähtökohtaisesti ollut tämmöinen kansainvälinen paikka. Tämä on tullut Ruotsin puolelta, niin Saksamaltakin ihmisiä. Ja joka on tätä muun muassa kaupankäyntiä pyörittänyt ihan toisella tavoin kuin Helsinki, joka oli aina 1800-luvulle tämmöinen hyvin mitätön paikka. Ja minusta se nyt olisi ihan tärkeää, että pitää niin kuin tästä Oulun tämmöistä monikulttuurista niin kuin ilmeistä edelleen kiinni. Minulla jäi vähän epäselväksi. Uudistitko sä kysymyksesi? No joo, mä en olisi niihin saanut vastaus. Pitäisikö mun konkretisoida uudestaan, että siellä neloskappaleessa sanottiin, että Suomi toisena kielenä järjestää omina kursseina tai integroituna äidinkielen ja kirjallisuuden kursseja. Niin tarkoittaako siis tämä, että tätä S2-kieltä viedään niin kuin kouluihin äidinkielten opettajien tehtäväksi ilman, että heidän kanssa on neuvoteltu ja ilman, että heille on annettu koulutusta. Tämä on kuitenkin uusi oppiaine ja kyllä siinä pelkää, että siinä heikennyksistä on tällöin kysymys. No niin, onko tähän mahdollisuus saada tässä yhteydessä vastausta apulaiskaupunginjohtaja esimerkiksi? Mä en valitettavasti osaa tällaiseen näin käytännölliseen asiaan sanoa, että kuinka se on järjestetty, mutta entisestä kotikaupungistani Espoosta, missä maahanmuuttajataustaisia oppilaita on varmaan noin 15% kaikista oppilaista tänä päivänä, niin siellä Suomi toisena kielenä opetusta järjestetään ihan yleisesti ja en muista siellä kuulleeni missään vaiheessa, että olisi OAJin kanssa ollut mitään ongelmia, että kyllä mä uskon, että opetustoimessa on tämä asia järjestetty. Se on kuitenkin varmaan valtakunnallisesti ihan tiedossa oleva asia. Haluaako Murtoniemi tähän kommentin?
hyvä. Oppilaskohtaisiin valtion osuuksiinhan tulee korotus niiden oppilaiden osalta, jotka on äidinkieleltään muita kuin suomen, ruotsin tai saamenkielisiä. Ja ainakin Espoossa oli tapana siirtää ne korotetut valtionosuudet niihin kouluihin, joissa maahanmuuttajataustaisia oppilaita oli, niin että pystyttiin sitten vastaamaan niistä lisäkustannuksista, jotka liittyy esimerkiksi kielen ja uskontojen opetukseen. Kiitoksia. Tämä on käytännön talouden hienosäätökysymys. Mennään eteenpäin. Valtuutettu Marja-Leena Kemppainen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. On mielenkiintoista kuulla tätä keskustelua ja täytyy sanoa, että on ollut hyvin hämmentävä olokin välillä, että tiedä oikein, että mitä ajattelisi. Mutta toisaalta täällä on käytetty erittäin hyviä puheenvuoroja sitten taas siitä, joka on niinku antanut vastapainoa sille, että kyseenalaistetaan ihan rohkeasti sitä, niin esimerkiksi Outi Ervasti omassa puheenvuorossaan, että mitä se on minulta pois, jos joku toinen saa jotakin. Ja tähän kysymykseen varmaan me jokainen joudutaan itse miettimään sitä, että mitä se on minulta pois, jos mä annan jotakin toiselle. Tämä maahanmuuttajien kotouttamisohjelma, niin mä näkisin, että tämä on tietyn vaiheen perehdytysohjelma, että meille tulevat ihmiset voisivat saada niin kuin tietynlaisen alkusysäyksen siihen omaan sopeutumiseen tänne meidän yhteiskuntaan. Ja minusta täällä sivulla 7 sanotaan aika hyvin, josta täällä ei paljon ole puhuttu tämän ohjelman perusteista ja siitä, että mikä on tämän tarkoitus. Ja siinä kappaleessa, että mikä on kotouttamisen edistämisen tarkoitus, niin täällä sanotaan, on se 3. lause, että onnistuneessa kotouttamisessa maahanmuuttaja saavuttaa muun väestön kanssa tasavertaisen aseman yhteiskunnassa niin oikeuksien kuin velvollisuuksienkin osalta. Ja minä näen, että silloin kun me onnistutaan tässä työssä, niin myös tämä, että jokainen maahanmuuttaja tunnistaa myös ne velvollisuudet. Ja mä luulen, että tässä ei ole isoa ongelmaa sen jälkeen, kun me osataan vaan ottaa nämä ihmiset oikealla tavalla vastaan. Siellä on monenlaista maahanmuuttajaa, niin kuin tänään on puhuttu. Toinen tarvitsee toisenlaisen ja toinen toisenlaisen. Mutta se, että jokainen, minä uskon, että joka eri syystä tulee, niin tavoitteena on sopeutua ja kantaa omaa vastuu myös tästä yhteiskunnasta. Ja sillä tavalla niin kuin odottaa myös meiltä sitä, että me omalta puoleltamme tuemme heitä siinä ja mahdollistamme sen tiedon ja kaiken tuen kautta, että tämä vastuukysymys kasvaa. Mä oon saanut työni, perhekuntani ja vapaaehtoistyöni kautta tehdä maahanmuuttajien kanssa yhteistyötä. Ja minä sanon, että se, jos mikä, on antanut semmoisia uusia eväitä omaan elämään, omaan arvomaailmaan, lisännyt sellaisia asioita, joita ikävä kyllä suomalaisesta yhteiskunnasta en ole saanut. Että kyllä suosittelen, että jokainen rohkenisi ottaa sellaisen askeleen, että jos tuntuu, että tässä on jotakin vaikeuksia kohdata maahanmuuttajia ja tehdä tätä työtä, niin ottaa sellaisen askeleen, että mitä se on minulta pois, jos minä jonkun verran ennen toista vastaan. Kiitoksia. Ja sitten valtuutettu Anne Huotari. Kiitos puheenjohtaja. Mehän olemme kaikki täällä maahanmuuttajia. Ihan jokainen. Koska me olemme tulleet tänne. Jostakin muualta. Harva meistä on. Ja me ollaan Ollin kanssa tultu tuolta Kainuusta. Ja jos mietitään nyt sitä, että meidän pitäisi olla vaan siellä, minne me ollaan satuttu syntymään, niin aika karmeita olisi ollut. Ja me joka tapauksessa me suomalaiset ollaan kaikki maahanmuuttajia, kun me ollaan tultu tänne. Eli pitäisi nyt katsoa pikkusen laajemmin tätä kysymystä, että mikä oikeus kenelläkin on sanoa, että me oikeastaan ne eläimet vaan, mitkä täällä on asunut ja elänyt pitkiä aikoja, niin on oikeita kanta-asukkaita täällä ja me ollaan niin kuin sitten vieraita, jotka yritetään, joita meitä pitäisi kotouttaa tähän luontoalueeseen, joka täällä on aikanaan ollut. Eli tämä kotini on täällä, asiakirja on hyvä ja on tärkeää, että maahanmuutosta ja monikulttuurisuudesta keskustellaan aidosti.
ja sillä tavalla, että ymmärrämme toistemme näkökulmia. Siksi minua pelottaa tämmöinen vihapuhe, mistä, tai anteeksi, tämä puhe, mistä Vuorio puhui. Eli hän puhui tämmöistä hyötynäkökulmasta. Ja se on hyvin lähellä sitä, että me ruvetaan katsomaan kaikkia ihmisiä hyödyn näkökulmasta. Mikä arvo sellaisessa yhteiskunnassa on esimerkiksi vammaisilla ihmisillä tai jollakin tavalla erilaisilla ihmisillä? Ja mä toivoisin, että tähän suuntaan ei niin kuin lähetä, että nähdään vain ihmiset hyötynä tai haittana. Meillä jokaisella on oma arvo sinänsä jo. Sitten nuo Ruotsin mellakat, jotka tässä sattuvasti on ajankohtaisia, niin siellähän on suomalaistaustaisia maahanmuuttajia ollut osallisina niissä. Ja ehkä se kuvaa juuri sitä, että ihmiset eivät kymmenien vuosien asumisenkaan jälkeen ole vielä kotiutuneet. Ja osittain sitä, että he joutuvat vieraalla kielellä tulemaan toimeen ja heitä on arvosteltu siellä. Ja jos joku suomalainen on siellä juoppo, niin sitten kaikkia arvostellaan juopoiksi ja niin edelleen. Eli että se on aika rankkaa myöskin se suomalaisten elämä ollut siellä. Eli perussuomalaisten ratkaisu siihen on, että poliiseja lisää ja mellakkapoliiseja lisää. Sehän ei ratkaise ongelmia, vaan nimenomaan tällaiset kotouttamisohjelmat ja se, että miten asioita ratkaistaan. Kerronpa esimerkin. Ukkini sisarukset muuttivat kaikki. Valtuutettu Huotari, jos pitempään kerrot, niin pitäisi kertoa se täältä. Aika meni umpeen. Tässä on kaksi lausetta vaan. Tämä on loppuesimerkki. Ukkini sisarukset kaikki muuttivat Kanadaan silloin aikanaan 1900-luvun alkupuolella. Ja ukkia ei sinne hyväksytty, koska hänellä oli silmäpukki, eli hän oli vammainen henkilö. Silloin Kanada ei ollut niin suvaitsevainen kuin mistä Kaarina Kailo tässä äsken puhui, vaan osittain poliittisen vainon vuoksi ja siitä, että he olivat maahanmuuttajia, niin osa sukulaisista lähti Neuvostoliittoon 30-luvulla. Siellä he olivat taas maahanmuuttajia ja äidin serkun mies suomalaisena vietiin Siperiaan, koska oli pelko, että hän on sodassa suomalaisten puolella. Siellä heitä haukuttiin suomalaisiksi, ja kun osa näistä jälkeläisistä muutti nyt 90-luvulla Suomeen, niin täällä he ovat ryssiä. Eli aikamoinen kiertokulku on kuljettu, ja koskaan ja missään he eivät ole saaneet olla niin kuin omaa itseänsä oman taustansa vuoksi. Eli mietitäänpä sitä, että mikä oikeus meillä on arvostella kenenkään olemassaolon oikeutta siellä, missä hän asuu ja missä hänellä on koti. Näin, ja sitten valtuutettu Kalliorinne. Arvoisa puheenjohtaja, tässä yleensä maahanmuuttokeskustelussa niin minusta pitää olla realisti. Tämä ei ole pelkkää niin kuin erilaisten kokemusten ihanuutta, jota saamme elämäämme rikastuttamaan, mutta ei tämä ole myöskään pelkkää syrjäytymistä ja ongelmia ja rettelöintiä ja rahan haaskausta ja tuhlausta. Ennen kaikkea tämä on asia, joka on totta, ja me emme voi kansallisesti eristäytyä, emmekä me voi pysäyttää kansainvälistymistä, vaikka yrittäisimmekin sitä, niin sen takia sen kanssa on tultava toimeen, ja siksi me tarvitsemme tämmöisiä kotouttamisohjelmia, jotta me tulisimme asian kanssa paremmin toimeen ja saisimme nämä ihmiset rakentamaan tätä yhteiskuntaa ja tuntemaan olonsa täällä turvalliseksi ja tyytyväisiksi. Tämän perustelen sillä, että emme me esimerkiksi voi rajata sitä, että kenen suomalaiset yhä enemmän matkustavat suomalaiset rakastuvat tuolla maailmalla ja avioliittojen kautta, ketkä ihmiset tänne muuttavat. Meillä on EU:ssa vapaa liikkuvuus, meillä on yhtenäiset työmarkkinat, jossa on työmarkkinat sovitetaan yhteen. Me emme voi pysäyttää sitä, kuinka paljon tänne tulee Eurajoelle rakentamaan
puolalaisia rakennusmiehiä ja vastaavia. Turvapaikkaprosesseissa, niin jos tulee esimerkiksi Afganistanissa, nyt kun Suomikin sieltä lähtee pois, niin talebanit valtaa koko maa ja syntyy täysmittainen sisällissota, niin se näkyy heti meidän rajoilla ja me emme voi kansainvälisten sopimusten mukaan näitä ihmisiä palauttaa sinne maahan tapettaviksi ja me emme pysty näitä hallitsemaan näitä prosesseja, jotka johtuu vaikka avioliitosta tai työvoiman liikkuvuudesta tai kansainvälisistä tämmöistä suurista humanitaarisista kriiseistä. Ja sen myötä niin tämä niinku on realistinen tosiasia ja kansainvälistyminen tulee jatkumaan. Ja sen kaltaiset ratkaisut, että sanotaan, että meidän pitäisi valita joku parhaat tulijat, niin se ei yksinkertaisesti ole mahdollista näiden nykylainsäädäntöjen ja kansainvälisten sopimusten mukaan. Ja meidän täytyy ottaa ja nähdä ja pystyä elämään kaikkien kulttuurien ja ihmisten kanssa. Esimerkkinä tästä niin voisin sanoa sen, että esimerkkinä siitä, kun sanotaan ja annetaan kuva, että me jotenkin voisimme itse ratkoa nämä jollakin omilla päätöksillä, niin esimerkiksi Suomen turvapaikkapolitiikka, niin kyllä se on todella tiukkaa. 2011 vuonna 64% kaikista turvapaikkahakemuksista hylättiin. Eli 2/3 hylättiin ja silti annetaan se kuva, että tänne voi kävellä kuka tahansa milloin tahansa ja me noudatamme hyvin tiukkaa harkintaa näissä asioissa. Eli tällä tahtoisin antaa tukeni tälle ohjelmalle ja toivoa, että me onnistumme näissä haasteissa, koska sen kaltaista ratkaisua, että jotenkin vaan lopetetaan tämä juttu ja ollaan keskenämme, niin sitä ei ole olemassa. Ennen valtuutettu Myllyniemen puheenvuoroa kysyn, kun ilta ehtii ja aatos lentää ja puhe. Tässä on 3 pyydettyä puheenvuoroa. Onko kohtuuton pyyntö, jos rajaamme tämän merkittävän keskustelun näihin 3 puheenvuoroon? Voitaneen hyväksyä. Hyväksytään. Valtuutettu Myllyniemi. Puheenjohtaja, läheltämä piti tämä rajaus. Nyt ihan sattumalta sain nyt tuossa puheenvuoron niin asiasta, jonka kyllä todella tunne. En kyllä nyt puhu ihan kaikkia sitä, mitä tässä tiedät vanhana poliisina, mutta kuitenkin. Mä oon asunut kuitenkin ulkomailla semmoinen 8 vuotta Ruotsissa suurimman osan ja Kyproksella on muun muassa vuoden. Passissani näkyy olevan leima 64 eri maasta. Suomessa on hyvin vähän rasismia, joka on tietenkin hyvä asia. Suomalaiset aivan turhan päin, että piiskaamme toinen toisia tässäkin salissa, että meillä Suomessa on rasismia. Ruotsissa on aivan eri asia. Ruotsalaiset ovat vaikeuksissa maahanmuuttajien kanssa. Tässä Örebrun kaupungissa, jossa minä aikanaan asun, siellä poltettiin juuri muutama päivä sitten autoja ja jopa kouluja. Vaikea siinä ruotsin kieltä oppia, jos polttaa koulun ensin pois. Kaupungin kotouttamisohjelma on pääsääntöisesti hyvä. Ja noista kustannuksista jo 15-20 vuotta sitten Heikinharjun pakolaiskeskus tuli maksamaan juuri saman verran kuluja kuin Oulun poliisilaitos. En tiedä, mitä tämä muuten maksaa. Jonkin verran siihen menee kyllä rahaa. Ja saa tietenkin mennäkin. Olen kyllä vahvasti sitä mieltä, että Oulun on tehtävä kaikki voitava, jota maahanmuuttajat hankkisivat suomen kielen taidon ja työllistyvät nykyistä huomattavasti paremmin. Valtuutettu Takkula murehti sitä, että hyvin koulutettu henkilö ei hallitse suomen kieltä, ei saa ammattia ja kykyä vastaavaa tehtävää. Kyllä minuakin Ruotsissa sorrettiin. Minä joudun samalle luokalle sitä kansakouluun, mitä jo Suomessa oli kertaalleen käynyt. Toki se oli hyvin ystävällistä kaikista huolimatta. Ensimmäisenä päivänä mentiin kello 9 kouluun ja minä tulin seuraavana kuukauden kello 9. Koulu kyllä oli sitten lähti alkanut kello 8, mutta ei opettaja sitä mitään huomauttanut. Kiitos. Ja sitten valtuutettu Latikko ja Lapsen. Esimerkiksi silloin, kun minä tulin täällä Suomeen 80-luvulla, ei ole ollenkaan täällä Oulussa suomen kielikurssi. Kuka hävisi? Esimerkiksi sitten, kun menen Ruotsissa, joku tulee heti sinne sama päivänä suoraan Latvaan opiskelee ruotsin kieli. Ja sitten ruotsin kieli, ja sitten se katsoo, siellä on eri tasoja, minkälainen, sitten kun sulla on koulutettu, ja siellä tarvitsee, monta kuin tasoja siellä tarvitsee, sitten siellä voi tarjolla siellä koulutusia. Mutta täällä silloin, täällä Oulussa ei ollenkaan suomen kielikurssi. Mutta itse pitää mennä kirjastoon, sitä lukee kirjaa ja sitten sinne minä opiskelin suomen kieli
Mutta tämä minun mielestäni, kun se on vain sitä, kun meidän haluaa koko, kotoutuminen ohjelma, se oli tosi hyvä idea. Siis kun se on minun mielestäni, kun se on vähän, se on hukkaa, kun se on, Suomessa se hukkaa paljon rahaa. Ihmisiä, mulla on paljon tuttuja, tuli tänne, opiskeli täällä Oulussa, doktoria, ei pelkää englanniksi. Se valmistunut, sitten lähtee joku eri maassa, Kanada, USA. Missä tämä porukka, miksi ei jää tänne, tekee työtä, siis kun se on kieli puutu, ei osaa kieli, se on suomen kieli, ei osaa ollenkaan, se on teidän hukka, eikä se on mahdollisuus, voi antaa nyt opiskele oma suomen kieli. Minä olin täällä, minä olin hiukkavara, minä olin armeijassa täällä, minä tekin kaikki täällä Suomessa, mulla on kolme lasta, kaksi on nyt yliopisto, yksi on valmistunut maisteri, työn, se on kaksi tutkintoa, se on teidän kiinni, sillä kun teidän haluaa, tämä se on vain rikas, esimerkiksi Ruotsissa, siellä on paljon maahanmuuttaja tekee paljon työtä, meillä on täällä Suomessa, meillä on paljon osaajia, mutta ei riitä, vienti, markkino, se on jää tänne, teidän itse voi tekee kaikki, tuote täällä, syö vai miten tahansa ja vai rakentaa täällä. Teidän tarvitsee joku ostaja, eli ostaa se on ulkomailla, eli se on ulkomailla, eli tämä vienti, se on vaan millä tavalla vienti, se on minun mielestäni, eli se on kaikki tuommoisia, missä on vaan turhaa. Ihmisiä, kuntalaisia vai kunta tai kaupunkilaisia annetaan sinua, ole kansanedustajana, miten sinä teet, sinä saa hullu palkaa, miten täällä nyt, ja sinä saa hullu palkaa, kuka hävisi, eli minä voin sanoa, kun se on, sinä vähän ujari, kaupunkilaisia, kuntalaisia, montako on siellä, tämä on hirveän tärkeä, voi tekee jotakin, minä en osaa suomen kieli paljon, mutta kysy Oulun salossa, minä yritän vaan tekee jotakin, ja minä en halua vaan, minun lapsen syntyy niin täällä, kolme on yliopisto, viemennen sanon, sunnuntaina se on vaan yliopilas, kolme oli täällä, Oulun lusioja, se pärjää tosi hyvin, parempi kuin muu, itsekin siinä, miten sinä opiskelit, siinä ei yhtään mitä osaa, mutta älä lopeta tuommoisia systeemiä, ei pelkää saa hullu palkaa, mutta ei tee yhtään mitään täällä yhteiskunnalle, se on vain hukka, se on tuommoisia, se on vain minun mielestä, se on riittää, ei tämä ei mene minnekään, tuon tämä sinä hoitaa, kun pelkää se on vain ujärissä, vaan pelkää anilla, mutta minä tekee sinä anilla, se on minun mielestä, kun se on vain pitää lopettaa, se on vain riittää nyt, ja se on tuommoisia, se on vähän koko ajan ujari, saa rahalla, mutta saa tulla. Elämä ei mene tällä tavalla. No uhuh. Kiitoksia puheenjohtaja. Ensinnäkin haluaisin sen verran sanoa, että ei minulla toki kansainvälisyyttä vastaan mitään ole, mutta monikulttuurisuus onkin sitten asia erikseen. Mutta sen verran haluaisin valtuutettu Huotarille kyllä kommentoida, että jos me kaikki täällä olemme maahanmuuttajia, niin miksi meistä kukaan ehkä yhtä poikkeusta lukuun ottamatta ei ole ollut näiden kotouttamispalveluiden piirissä? Johtuisiko se siitä, että olemme useamman polven suomalaisia? Mahdollisesti. No sitten valtuutettu Murtoniemi kyseli, että miksi me puhumme näistä maahanmuuttoasioista? No, minua on äänestetty pitkälti sen vuoksi, että minä puhun maahanmuuttoasioista. Ja ehkä nämäkin äänimäärät kertoo sen, että melko moni muukin minun lisäksi kokee tämän maahanmuuttoasian hyvin tärkeäksi asioksi. Ja se on demokratiaa se. Ja sitten täällä joku kyseli, että mitä se on keneltäkään mitään pois, jos tänne tulee ihmisiä ulkomailta. No, se on pois muun muassa rahaa. Tein valtuustokyselyn vuonna 2009, jossa siis kysyin, paljonko maahanmuutto maksaa Oulun kaupungille, ja tulosten mukaan valtionosuuksien jälkeen oululaisille veronmaksajille jäi maksettavaksi yli 1 000 000 euroa. Se muun muassa maksaa. Kiitoksia. Keskustelu on päättynyt. Tämän keskustelun kuluessa on tehty useita muutosesityksiä tähän ohjelmaan. Helpoin asia käsittääkseni on päättää valtuutettu Salmen Sirviön kannattamana tekemä muutosesitys, jossa sivulle
37 kappaleeseen 5.2 kotoutumisen kaksisuuntaisuus. Sinne on kirjattu kahteen kertaan sama lause ensimmäiseksi ja neljänneksi kohdaksi. Palkataan mahdollisuuksien mukaan eri kulttuuritaustoista tulevaa henkilökuntaa. Voidaanko tämä käsitellä ensin pois ja hyväksyä tämä yksimielisesti? Hyväksytään. Sitten asiaan valtuutettu Immosen, valtuutettu Simulan kannattamana tekemät esitykset, jotka näkyvät tuolla taululla. Voiko... No, luetaan ääneen. Se on... No nyt valoja on himmennetty. Kysymys kuuluu näin. Immonen on tehnyt useisiin kohtiin muutosesitykset ja Simula kannattanut samoja esityksiä. Voimmeko me käsitellä tämän äänestään yhdellä kertaa vai pitääkö meidän äänestää jokaista kohdasta erikseen? Esitykseni, että voisimme äänestää yhdellä kertaa. Äänestys. Ole hyvä. Joo, asia selvä. Keskustelua ei tarvitse jatkaa. Me äänestämme jokaista kohdasta erikseen ja siirrymme äänestämään ja viritämme. Ensimmäisenä käsittelemme sivu 8, otsikko monimuotoisuus vahvistaa elinvoimaa ja toimintakykyä sekä sen alla olevat kaksi kappaletta poistetaan. Joko siellä on... Ja äänestystapa on kaupunginhallitus ja valtuutettu Immonen ei. Äänestämme. Koho ja Immonen ei. Minä luin juuri tuon kappaleen, josta äänestämme. Eli äänestämme sivulta. Ole hyvä. Aha, joo. Teemme näin. Eli tuo pitäisi aina poistaa väliin. No minä luen täältä. Täältä näkyy tämä kyllä. No niin. Oliko se selvä, mistä äänestettiin? Eli äänestimme sivun 9 kohdasta otsikko monimuotoisuus vahvistaa elinvoimaa ja toimintakykyä sekä sen alla olevat kaksi kappaletta poistetaan. Ja se oli KH ja Immonen ei ja tulos on ja 57 ei 4 tyhjää 3 ääniä 64. Immosen esitys on hylätty. Sitten mennään seuraavaan kohtaan. Ohjelman sivut 32-33. Otsikon kehittämisperiaatteet ja toimenpiteet alta poistetaan kappaleet 4.2.1 ja 4.2.2 kokonaisuudessaan. Ja äänestysjärjestys KH ja Immonen ei. Onko kaikki äänestäneet? Varmaan on. Ja tulos on jaa 58, ei 5, tyhjää 2 ja ääniä 65. Tämä Immosen esitys on hylätty. Sitten sivu 35. Otsikon liikuntapalvelut alta poistetaan kohta. Eri kulttuureissa saattaa olla omia sääntöjä ja tapoja, jotka rajoittavat erityisesti naisten ja tyttöjen osallistumista liikuntatoimintaan, mikä vaatii erilaisia järjestelyjä. Liikuntatoimi järjestää yhdessä muiden toimijoiden kanssa kohdennettua ohjattua liikuntaa maahanmuuttajaryhmille, esimerkiksi musliminaisille. Tästä äänestämme KH jaa
Ja tämä Immosen esitys ei. Kaikki ovat äänestäneet. Eikö niin? Joo, näkyy täältä. Joo. Ja ääniä 58, ei 5, tyhjää 2 ääniä, siis 65. KH:n esitys on hyväksytty. Ja missä seuraava teksti? Saahanko sitä nyt tähän sitä? Aha. Ja me oltiin kohdassa 30, sivulla 35. Mennään sivulle 37. Mikä tämä video input, joka peittää puolet tuosta rivistä? Aha. No lukeikaapa te sieltä, kun näette. Sivu 37, luvun 5.2 alta poistetaan ja niin edelleen. Se näkyy tuolla taululla. Aha, no niin, mutta täältä ei ole pois. No niin, nyt se näkyy. Ja se on nyt näkyvissä. Äänestämme KH jaa, valtuutettu Immonen ei. Onko kaikki äänestäneet? 65 ääntä, jaa 58, ei 5, tyhjiä 2 ääniä, siis 65. KH:n esitys on hyväksytty. Ja sitten mennään 5.4 kohtaan, jossa, joka poistetaan lause, henkilöstölle järjestetään joka vuosi monikulttuurisuuteen ja rasismin ehkäisyyn liittyvää koulutusta sekä kehitetään työtapoja, jotta palveluiden saatavuus olisi yhdenvertaista. Tässä sama äänestysjärjestys, KH jaa, Immonen ei. Ääntä on kertynyt ja jaa 58, ei 5, tyhjää 2 ja KH:n esitys on hyväksytty. Seuraava kohta, se on, onko se jo sivu 41, otsikon osallisuus ja vaikuttaminen alta poistetaan sivun toiseksi viimeisen kappaleen ensimmäistä lausesta kohta sekä toisaalta KH-yhteisöjen tukemiseen oman kielen ja kulttuurin säilyttämiseksi. Ja äänestysjärjestystapa on siis KH jaa, Immonen ei. Ja tulos 58 jaa, ei 5, 2 tyhjää, yhteensä 65. KH on esitys hyväksytty. Ja onko nyt niin, että on sivu 42, otsikon osallisuus ja vaikuttaminen alta luvusta 7.2 poistetaan kohta, selvitetään edellytykset perustaa maahanmuuttajaneuvoston kaltainen eli maahanmuuttajataustaisten kuntalaisten osallisuuden ja vaikuttamisen mahdollistamiseksi Oulun kaupungin toiminnassa. Äänestysjärjestys, KH jaa, Immonen ei. Kaikki on, ei ole vielä. Kolme miettii vielä. Ei tule lisää. Kuusikymmentäneljä ääntä on nyt vasussa. Minun ääni on täällä. No niin. Jaa 58, ei 5, tyhjää 2 ääniä, siis 65, KH:n esitys on hyväksytty. Vieläkö riittää? Ja näin äänestys on loppuun käyty ja kohta kaupunginhallitus esitys hyväksytty ja kohta loppuun käsitelty.